6.8. Iso päivä, mitä tehdään? Iso päivä. Valmistaudutaan Turkuun, tää on pieni kisapreppipäivä. Ollaan vähän vieraileviä tähtiä Helsingin päästä, niin päästään katsoa missä menee. Pääs toisena vastaan mitteleen, nyt päästään katsoa sitten vielä koviukkoja vastaan tuolta muualta, että missä mennään. Eli sieltä pitäisi tulla Nessu ja Antoni Helsingin herrat tänään kyläilee ja otetaan vähän semmoista leikkimielistä kisailua, mutta reenin kannalta katsotaan miten meidän käy. Joo. 3 osioa ja tää voimaillaan pari juttuja ja sitten kerran oikein niin iso kova. Siinä me saadaan hyvä reenipäivä aikaa. Tätäks ottaa näijiä sisään? Mennään kattoo. Joo. Ai että. Muistitko sä tavarat? Muistitko sä kaikki tavarat? Mä veistän. Moro. Ai, moro. Taltutikko valkoisella monsterilla. Ei ollut valkoinen, mutta taltutin. Menikö ohi? Meni. Hyvä. Eilen oli vähän hassua. Alkavaa kesänuraa. Niin, nyt on ollut paljon. Nyt ei oo mitään enää onneksi. Mulla ja Samilla on vähän heikkoa ollut kummallakin jotenkin. Me ollaan nukuttu vähän huonosti. On jännittänyt tää niin paljon. Mä en nukkunut koko yönä. Eilen oli aika kova reenipäivä. Aivan. Mitäs te ootte suunnitellut? Tää voimaillaan alkuun lätterihommaa Cleanien parissa tänään. Strongman-hommia parin kanssa. Ja parit on. Saatte ite vähän, että onko se niinku pitkät ja pätkät vai sitten stadi vastaan lande, jompikumpi. Joukkia kannetaan, niin se on lähinnä se korkeus on ehkä siinä. Et muuten olisi kiva vetää asetelma näin. Viidestä erkää vähän miltä se joukki tuntuu, niin tehdään sillä ehkä ne parit. Ja sitten viimeinen on vähän klassisempi crossfit-juttu. Joutuu vähän puskuttaa. Ei mitään mahdotonta, ei mitään niinku tarkoitus hakata ukko ihan paskas, mutta pääsee vähän katsoa, että missä menette, niin on kivempi lähteä. Joo. Saunoa. Niin. Joo, tosi kiva lähteä saunaan. Pakolliset autot. Ei mitään. Ei mitään käy kauan, teen kamppeja tänne. Mennään kattelemaan. Hommat käyntiin. Hei, taulu täynnä kamaa. Mitä näyttää? Hyvältä näyttää. Mielenkiintoista. Käydään läpi 3 settiä. Tämä voimaosio. Vähän lajinovaisempi voimasetti. Ei tarkoitus hakkaa ukkoja ihan romus, mutta jotain tämän tyyppistä sieltä voisi tulla. Clean ladderi. Saat itse päättää, että eikö se kyykkyy vai raakana. Katsot kilojen mukaan, mikä siellä on tangossa vastassa, niin menet sille. Ekalla rundilla lähdetään pareittain liikkeelle 3 kertaa satku, siirryt seuraavalle tangolle satku 10, 2 kertaa, satku 20 kerran, satku 30 kerran ja aika. Eli haet siinä itsellesi ajan tuon ladderin suorittamista. Toinen pari lähtee viimeisen kohdasta perään. Uusi kierros lähtee, tai kakkoskierros lähtee 10 minuutin kohdalla liikkeelle, sillä jää hyvä lepo ennen uutta settiä. Siinä me tehdään kakkoskierroksella nousevilla painoilla. Tehdään 2 tuolla satku 10 taas. Sitten tulee 2 kertaa satku 20. Satku 30 ja sitten vikana se ottaa 140 maalissa ja sama homma, sulla on 5 minuuttia aikaa päästä maaliin ton kanssa. Ja selkeä voimaosio, ladder-tyyli, että joudut vähän nopeammalla nostotahdilla takaisin tankoon kiinni. Miten tää menee? Onko tää niin kuin 2 rataa? Mennään 2 rataa joo. Tai se tulee pieni semmonen kisahenki. Joo, vähän niinku pari kisaa, että pari on ensimmäisenä valmiina. Meillä ei varmaan riitä painot ihan, jos voitais 4 riviä tohon, mutta sen verran isoja poikia, että joutuu latoon 20 tankoon, mutta pareittain pystytään tekemään hyvin niin games-tyyliin 4 tangoilla. Miltä painot näyttää? Jees. Aika realistinen varmaan Turkuun tommonen. Niin. Mitä se muuten oli silloin, mitä se muuta? Mä sanoisin, että mun mielestä oli 140, oli silloinkin vika. Joo. Okay. No niin, se lähtee. Niin, mun mielestä oli 40. Finaalilähteeri oli 110, 120, 130, 140. Okei, no niin. Ja siinä oli 321. Joo. Eikö se ollut? Joo, voimaillaan siis alkuun.
Vähän voimamieshommia kaveriksi. Sieltä on tullut julkaisu, että mennään rampin yli käsillä kävelyä. Viime vuonna oli joukin kanto, otetaan se sinne mukaan elementiksi. Hiekkasäkkiä tai deeballia hyvin mahdollisesti, sieltä on viime vuosina ollut, niin sitä myöskin mukaan. Eli 4 settiä parin kanssa. Parin pitää tähän ensin täyskierros valmiiksi, niin uusi setti lähtee. Aloitan ekopaikilla, sykkeet vähän ylös, 15 metriä joukin kantoa, 7,5 ressun taassu käännöksellä. Käsillä kävely, rampin yli, pieni pätkä tulee ensin käsillä kävelyä, rampin ylitys, loppumatka 10 täyteen ja se on siinä. Sitten sua ottaa siellä deep-balli ja blokki ja mennään pallo yli, itse perässä 5 kertaa. Kun oot tehnyt tän, niin lähdet kaverin matkaa. Ja molemmille 4 settiä. Voisi ajatella, että on 3 minuutin puristus, 3,5 minuuttia ehkä. Miten tossa kun lähtee samaan aikaan, meillä on 1 ramppi. Miten siinä, jos on 2 on samaan aikaan menossa, niin miten siihen mennään? Jos olette ihan samaan aikaan, niin röyhkeämpi menee ensin kiireempää taktiikalla. Mutta periaatteessa niin, että jos saat ensin valmis, se kumpi on ensin joukin kannasta valmis, niin se saa ikään kuin ensimmäisen yritysvuoron tuohon ylitykseen. Sitten jos sä feilaat ja kaveri on tulossa, niin sun pitää antaa sille tietää ja lähteä sitten perään uudestaan omalle yritykseen. Pitääkö toi tulla niinku unbroken, toi 10 metriä plus ramppi? Onko se niinku ramppi yli vai edestakas vai miten toi? Se riittää niin, että sä tuut siihen rampille, siellä on tötsät meillä ottamassa, niin siinä on niin sun ensimmäinen pätkä, se on suoritettu, sä voit pilkkoa siinä, sen jälkeen sen yli. Ylitys pitäisi tulla unbrokenina ja sitten sen jälkeen saattaa tötsillä pilkkoa tauon ennen kuin teet sen kynti loppuun. Kovikset vetää rampilta alas, siitä loppukynti. Sitten tulee vasta seuraava vaihtaa, tai seuraava urheilija saa yrittää, jos rampilla feilaa. Et siitä pilkkomisesta ei tule vaihtoa vielä, jos pilkkoo ennen sen. Ei, okay. Joo, sen saa sillä nopeasti pilkkoa, jos lähdet vaan heti perään. Joo, pallo yli, itse perässä, tyyli vapaa. 5 kertaa ja lähtee pari perä. Mites nämä ekat Clean Ladder ja Strongman on niinku pari tavallaan pareittain tehdään? Niin minkälaiset parit otetaan just katsoo tuota joukkia? Niin olisiko se olisi, se olisi hauskaa olla Tampere vastaan Helsinki, mutta mä luulen, että niinku ihan olisi järkevää ottaa mä ja Hasseli. Aikuiset vastaan Junni. Teillä on vielä se kasvu pyörä. Mietin Stadi vastaan Lande. Seniorit vastaan juniorit. Niin, seniorit vastaan juniorit varmaan hyvä. Että Stadi vastaan Lande hyvä, mutta joukin kanta ehkä fiksu mitä teidän. Se voisi olla itse asiassa tuossa kliinihommassa niin hyvä, koska teillä on molemmilla vähän korkeammat kliinitulokset. Joskus on ollut. Niin se vähän tasoittaisi sitä. Että olisikin mä ja Hasseli. Olisiko hyvä? Eli seniorit vastaan juniorit tulikin tästä. Niin tehdään tästäkin pari. I go, you go. Mutta tää on onneksi optional. Mä vielä mietin, että eikä hyvä. Ja vikana sitten pistetään, tuuletellaan keuhkoja, voimailua, intervallia, tulee siinäkin hiki hengästyä. Vikassa sitten mennään lainomaisesti aika vauhdilla. Pitkäseen varmasalappia alle, 25-9 PMU, thrusteri ja kurpea tangon yli. Mennään barfacing kurpeena, jos vaan mahdutaan, saadaan hyvin rakennettua paikat tuonne. Jos ei, niin mennään sitten lateraalisesti. Pitäis mahtua kyllä. Kakkoskierros sama 25-9, mutta muuttuu chestipaariin ja vikasetti samaa muuttuu toustipaariin. Käytössä liike helpottuu, jolloin vaikka olet kaasuuntuneena, niin pystyt silti pitää sarjat isoina, jos ei putkeen ainakin. No joo, tulee putkeen. Tai parin sarjaan. Katsotaan. Se antaa luultavasti vähän viidetään just sen kaverin vieressä. Tai takana. Niin. Kyllä. Tää on meidän laji muuten, tää vika. Tanko 50. Isommalla painolla menisi vähän jyystämiseksi. Pienemmällä painolla ehkä vähän liian taas hakkaamista ja ihan puhtaasti vaan keuhkoilla huutamista, niin saadaan pieni. Ja mä uskon, että Jonne päästään teitä helpolla siellä, niin pistetään tämmönen pieni korotus sit sinne. Tulee tosta noita toista ja kumpikin tosta trusterit niin, kyllä. Joo. Päästään mennään liikkeelle. Joo. Nyt pitää rotauttaa lämpöä kohti kliiniä ja
pistellään hetken päästä hommi käyntiin. Pitääkö sama, pitäisikö rakennella jo noi Mikä tää on? Ei oo niin. Mä haisee samalta kuin Tatun noin ikinä on. Se vetää vaan.
hyvää oppia itse, että toi 30 on semmoinen, että se hyvänä päivänä tuoreena tulee powerina, mutta tämmöisessä niin varmempi ottaa suoraan kiinni. Oliko nää powerit 20? Niin. Se jää päälle se powerin tavallaan. Niin, kyllä. Mun mielestä on hyvä ottaa niinku poweri alkuun, sitten tulee, on pakko vetää niinku pitkää vetoa. Niin mä saan paremmin sit nuo kyykkyyn, koska sit joutuu... Tuossa huomasi heti, että sitten kun otti vaan niin maltillisen. Niin. Se ei romahtanut. Aika lailla muuttui luonne, vaikka ei tullut tavallaan taululla ihan hirveät korotukset tai toista määrän muutokset. Luonne muuttui heti, mutta heti näki, että peissasi oikein, että päästiin niin riittävän rauhassa tuolta vikaan nostaa. Kyllä toi vaan katoo se kärki katoo, se terävyys, räjähtävyys sieltä. Kun on vähän väsytystä alle. Powerit syö, kun mä niinku jännitän tässä asiassa, niin se syö niinku jalkoja. Koska mä niinku lähtee kaikki voimat siitä. Musta tuntuu, että powerissa joutuu paljon enemmän käyttää siihen vetoon. Niin. Sit se on tosta pois, kun on oikeesti painava. Hei, kaikki säilyy ehjänä. Joo. Ja läpi. Onnistu. Henkisesti ei. No joo. Mut muokataan se. Muokataan tuohon meillekin se 140. Pitää muuten mainita. Siinä oli 145. 140. Niin, repukiekko. No, mutta jos tulee länderiin, niin vähän antaa osvittaa sitä peissaamista, että tommoset meni toi eka tosi vauhdilla, niin tokaan pystyy sitten tietää isommilla painoilla, että sopivasti jarruttelee. Joo. Hyvä veto Uke. Niin. Hyvä. Se oli hyvä. Kyllä. Puretaan tankoa. Puretaan tankoa ja kantaa joukkia.
Joo, yhtä vaille valmiit. Kenen jaksaa. Joo. Joo. Tähän pieni muutos tuohon pysyy kokonaiskuormitus hallinnassa ja saadaan pidetty intensiteetti riittävän korkealla, niin tehdään tääkin parin kanssa. Eka osuus, 21 parmat, lappia, thrusterit, turpeet. Siinä on eka kierros, kaverit perään sama. Sitten mennään vasta siihen sestoplaaniin. Tulee lepo noin se yhden suhde yhteen, niin saadaan intensiteetti ylös ja voi koittaa vähän isompia sarjoja. niin, kyllä nimenomaan jos saadaan niitä. Se ratkaisee kisossa aika paljon, että pystyy tekemään 21 oikeasti isoissa sarjoissa, niin se, että jos se menee kolmosiin, niin se on kiustämistä, että pitää uskaltaa mennä aika isoon. Tää sopii hyvin. Joo. Jos taas mennään seniorit vastaan juniorit. Joo, ja Tampereen aloittaa. Kyllä. Joo. Mennään pikaveto vielä. 25. Lämmitä se matkalla.
Kiitos jätkät. Kiitos. Saatana. Tää oli ihan vitun sopiva. Ei, jos sieltä olisi tehnyt tollain itsestään, niin ei tästä olisi tullut yhtään mitään. Joo, Ei vaan aivan hajalla. Mä treenaan ensi kerralla vasta fenssiin. Vitsi, mulla meni vatsas ihan avoin. Joo. Antoni, mitäs sulla tuntuu? Mitäs sulla tuntuu? Näyttää aina voimaa ihan hyvin. Mä ojetan niin jummi, että mä lähdin tyhmästi yrittää. 2 finaalia suorittu uudelleen. Joo. Eikö se niin ollut? Joo. Niin saakeli. Joo. Mä vaan niinku yökkohta vihaa. Joo. Mistä toustovaari vai? Se viimeisteli ihan helvetistä. Okei. Joo. Sitten toi, mikä menee kanssa niin kuppeen menee mulla. Kyllä. Joo, hei. Kiitos äijille. Kiitos Kiitos. Kiitos saada vähän kisailua muualtakin kuin näiden kahden sankarin kesken. Joo. Kyllä se maistuu teille. No vaihtelevasti. Joo. Ihan jees. Joo. Kovaa homma. Nää saa puskettua niinku vähän enemmän kuin vetää tälleen kimpassa. Joo. Et hyvä, että välillä nää olisi niinku rankkaa vetää aina joka treeni niinku näin kova, mutta aina ehkä kerran 2 viikossa. Joo. Tämmöisiä vähän kovempia. Ja lähellä kisakautta tai Niin, lähellä just pääkisoja, niin just joo. näin. Kyllä. Ne oli hyvät setit, oli sitä voimaa, aika puhdasta voimaa, tommonen lajinomainen, kisanomainen lätteri. Sitten oli tuossa strongmania ja taitoa, vähän niinku yhdistelmä semmoista voimaa ja vähän havottavaa. Lopuksi tommonen perinteinen jumppa. Siinä oli vähän vahvuuksia ja heikkouksia. Oli. Kaikilla oli varmaan omat vahvuudet ja heikkoudet. Saatiin kivasti vähän sekoitettua tiimejä niin sanotusti ja semmoista, ei nyt kisattu, mutta kuitenkin katsottiin kumman on nopeampi. Ja Kaikki tietää, mitä voi tehdä. Ja hävitä. Ja toisaalta tehtiin hyvin valinta se, että vähän muokattiin harjoituksia sen mukaan, että Joo. pysyy fiksuna. Kyllä. Turha olla tyhjä. Oli aika tiivis kuitenkin toi reilu parin tunnin slotti, missä on 3 kovaa, niin se oli ihan hyvä. Vähän muokattiin sitä vikaa sitten sen mukaan, joo. Ehkä just semmonen, että jos tulee jotain tämän tyylistä kisoissa, niin ehkä se on antanut vähän, että osaa tiettyä peissata oman vauhtinsa tai pilkkoa tai tiedät mitä 240 joukki painaa, että minkälaisia metriä näin. Joo. Te lähdette tästä jatkaa sitten. Päivän pääeventti Niin. saunalle. Niin. Palkintosaunat ja isot ruuatkin. Ei tarvitse tänään tää reenata. Ei tarvitse. Tarpeeksi. Kiitos. Kiitos. Kiitos.